Ja Paaremo ja Uhumaten jatketaan Lasse Erolan Viipuriopas suomalaisille 50 kiinnostavinta nähtävyyttä kirjan lukemista. Meillä on nyt lähdössä kappale 6, Tarinoiden talo. Viipurilaisen Weckruutin kauppiaissuvun vaiheet olivat aikanaan tutut suomalaisille. Kirjailija Lempi Jääskeläinen, oman aikansa Kaari Utrio, kirjoitti 1930-luvun alussa suvusta romaanisarjan, josta tuli hyvin suosittu. Epäonniset liiketoimet suistivat kaupungin varakkaimman suvun 1800-luvun alussa taloudelliseen ahdinkoon, mutta Weckruutin komea talo kaupungin arvokkaimmalla paikalla vastapäätä Viipurin linnaa on edelleen olemassa. Talo on ehtinyt historiansa aikana kokea kirjavia kohtaloita ja palvella monia eri käyttötarkoituksia. Sen vanhimmat osat ovat peräisin keskiajalta. Vanhoista kellaritiloista on löytynyt tunnelin suuaukko, josta on arveltu olleen kulku Linnansalmen ali linnan pihalle, mutta sitä myöhempi tutkimus on epäillyt. Kuinka kalliolle rakennetusta talosta olisi muka pystytty keskiajalla rakentamaan tunneli kallion läpi? Rakennuksen loistoaika oli 1700-luvulla. Silloin se kelpasi keisarillisen vierailun kohteeksikin, kun Katariina Suuri vuonna 1772 kävi Viipurissa läpikulkumatkallaan Imatran koskelle. Perimätiedon mukaan salien kalliit silkkitapetit pyyhittiin ranskan leivällä ja huoneiden puulattiat pestiin punaviinillä ennen keisarinnan vierailua. Weckruutin jouduttua luopumaan talostaan, siitä tehtiin ensin kaupungin tullikamari 1800-luvun puolivälissä, siinä toimi hotelli ja nykyisen ulkoasunsa talo sai 1800-luvun lopulla, kun rakennusta korotettiin ja laajennettiin. Samalla rakennukseen liitettiin vielä vanhempi Pohjoisvallin varren kivirakennus. Uudistustyöt teetti hovioikeuden neuvos Nils Berander, joka halusi rakentaa talon samaan renesanssityyliin, joka vallitsi Itämeren vanhoissa hansakaupungeissa 1600-luvun alussa. Rakennuksen julkisivuun ilmestyi tuolloin myös puolipyöreä erkkeri, joka oli talon sisä- ja ulkotilojen kauneudelle välttämätön, kuten rakennuttaja sen lisäämistä perusteli. 1900-luvun vaihteessa rakennukseen sijoittui jälleen hotelli ja 1920- ja 1930-luvuilla siinä piti majaa Viipurin suojeluskuntapiirin esikunta. Rakennus vaurioitui talvisodassa ja menetti jossain vaiheessa osan arkkitehti Eduard Dippelin sille antamasta koristeellisista muodoista. Osa niistä palautettiin, kun rakennuksen julkisivut restauroitiin vuonna 1980. Huolella restauroitu talo vaurioitui kuitenkin jälleen. Tällä kertaa tulipalossa vuonna 1989. Nykyisin se on onnellisesti korjattu ja siinä on loistoasuntoja. Ja sitten täällä on lisätietoa Weckruutin talo, asuinrakennus Pohjoisvalli 1. Ulitsa Severnyi Val, Torkkeli Knuutinpojan torilla, Krepostnaja Plossad. Rakennusta on laajennettu alkuperäisestä useaan otteeseen. Nykyiseen ulkoasun suunnitteli arkkitehti Eduard Dippel 1897. Ja seuraavaksi puhutaankin sen naapurista.